Tämä on ensimmäinen. Yksilöiden huikea tuottavuuden kasvu. Toinen asia on tiedon käsittelyn ja liikuttelun transaktiokustannukset on käytännössä nolla. Käytännössä tarkoittaa samaa kuin jos joku kertoisi, että huomisesta eteenpäin Suomessa on ilmasta sähköä niin paljon kuin haluaa käyttää. Ei se hirveästi näkyisi. Sulla olisi ehkä sun jouluvalot päällä myös kesällä, mutta 10 vuoden päässä se muutos olisi ihan huikea. Kolmas, jos menen nopeasti eteenpäin, on se, että maailmasta on tullut poskettoman monimutkainen ja se monimutkaistuu koko ajan, jolloin yksittäisten lahjakkaiden ihmisten kyky hahmottaa maailmaisen muutosta kolahtaa kattoa. Steve Jobs ei riitä joka mantereella. Ja sen takia, kun yksilöt ei enää siihen kykene, niin pitää tosiaan löytää tämmöisiä porukoita, tai ehkä tällä kielellä tällaisia verkostoja ja ekosysteemejä, jotka tekee sen yksilöiden puolesta. Mun mielestä tässä ajassa toimii tämmöinen niin kuin think big, act small, scale fast. Isoja ajatuksia, isoja unelmia, konkreettisia pieniä tekoja, hemmetin paljon. Ja sitten kun kala nappaa, niin sitten kaikki paukut sitten. Kiitos.